Moikka moi! Tervetuloa Roskaprinsessan uudelle videolle. Ja kiva kun oot taas täällä. Tänään on roskatalkoot tiedossa ja tänään ollaan täällä Malmilla, mutta jälleen eri paikoissa kuin missä on viime aikoina oltu. Eli mulla on mielessä yksi tietty paikka. Katsotaan kuinka monta meitä tänään tulee. Ei varmaan kovin montaa, mutta sen mukaan sitten mennään ja mulla on yksi kiinnostava paikka kohde mielessä taas. Mutta ihan alkuun sanon, että kiitos kaikille teille kanavan tilanneille. Ja jos et vielä ole tilannut Roskaprinsessan YouTube-kanavaa, niin olisin kovin iloinen, jos sen tekisit. Eli onnistuu ihan helposti tuosta videon alta tilaa painikkeesta. Ei maksa mitään, mutta tuo somen algoritmeissa meidän työlle näkyvyyttä, niin se olisi niin kuin hurjan tärkeä juttu tämän meidän toiminnan kannalta. Eli kiitos, jos jaksat napauttaa sitä. Ja samasta painikkeesta saa sitten myöskin kellon kuvakkeesta noi ilmoitukset päälle, niin että saa aina tiedon, kun uusi video on ilmestynyt. Mitäs muuta? Tässä on nyt syksyllä ollut niin kuin myöskin näitä retkivideoita ja sitten näitä roskatalkoo-videoita, niin pyritään siihen, että jatketaan niin kauan näitä roskatalkoo-hommia, kun vaan syksyä riittää. Eli sitten kun lumi tulee ja roskat jäätyy maahan kiinni ja peittyy lumen alle, niin sitten tulee pakollinen talvitauko roskatalkoisiin. Mutta siihen asti jatketaan ja olen pyrkinyt tosiaan kuvaamaan niin paljon tätä materiaalia, että tätä riittäisi mahdollisimman pitkälle tuonne talveen. Että vaikka ne tulee sitten vähän viiveellä, niin asiahan ei siitä yhtään vanhene. Eli näytetäänpä muuten ihan vähän maastoa tässä tai maisemia tällä hetkellä, mä kerron sitten tarkemmin tuossa myöhemmin, että minne mennään. Mutta näillä lähdetään taas tänään liikenteeseen ja pihdit ja pussit on tuossa jo valmiina, että näytän tämmöistä hauis-emojia tässä, eli lähdetään tästä menemään ja katsotaan mitä päivä tuo tullessaan. Niin tänään on onneksi tämmöinen kuiva päivä, että ei sada, kuten kävi tuossa erään aikaisemman videon kohdalla, että satoi niin paljon, että meni sumeeksi koko kamera, mutta ei se mitään. Tämä on niin kuin on luvannut, että aitoa ja autenttista sisältöä, niin sitä saatte. Mutta pyritään taas tänään saamaan tuolta metsästä maastosta niin paljon roskaa, vanhaa roskaa, ja vanhaa roskaa se siellä niin kuin on, niin pois kun vaan mitä löydetään, niin katsotaan, että minkä kokoisella porukalla mennään ja mitä saadaan aikaiseksi. Niin kiva, kun oot mukana ja let's go. No niin, tämän näköistä on täällä loppusyksyn metsässä. Aika ankeen näköistä alkaa tässä vaiheessa olla jo, eli lehdetkin on mätäneen maahan, ettei ole sellaista kaunista, värikästä luontoa täällä, mutta meitä on tänään siis roskatalkoissa 2. Et nyt on ollut vähän hiljaisempaa näissä talkoissa, ei ole ollut niin paljon osallistujia, mutta ollaan menossa yhdelle sellaiselle kohteelle, missä on aikaisemminkin oltu ja kerron kohta siitä lisää, mutta tämä on nyt ihan tämmöistä maisemakuvaa täältä, niin kohta jatketaan. Vähän on pussin pohjalla jo saatu roskia, mutta katsotaan mitä täältä löytyy. Jes, jatkuu. No niin, me tultiin nyt tänne, me ollaan täällä samassa metsässä oltu kyllä aikaisemminkin, mutta ei ihan just tässä kulmassa, mihin nyt kahdestaan tultiin talkoilemaan. Ja tämmöinen väliaikakuva tähän, eli täältä on nyt heti jo löytynyt sitten vanhaa mehukatti-purkkiä, sitten joku tosi vanha, mistä en nyt oikein saanut edes selvää, että mikä. Eikö tämä on porkkanapussi? Carrots. Joo, tää on ollut siis joku vanha porkkanapussi toi. Sitten tommonen, mikä tän on, kastalukan on tää tommonen pää. Sitten tommonen pullo, ihan erikoisen jännän näköinen. Eli tämmösiä vanhoja täältä löytyy. Mutta niitä täytyy nyt vaan tavallaan vähän niin kuin etsiä täältä näiden lehtien alta, että jostain joku kulma pilkottaa ja sitten huomataan, että okei, sieltä löytyykin jotain tuommoista roskaa. Mutta tämmöistä siis väliaikakuvaa tähän ja sitten myöskin kuvaan tuommoisen tosi nätisti menee tuossa sammaloituneen kiven päällä tuommoinen kasvi, tuollainen värikäs, tosi nätisti. Luonto nätti, ihmisen jälki rumaa. Mutta katsotaan, mitä täältä vielä hetken päästä löytyy. Niin tää oli nyt vaan tämmöinen väliaikanäyte. No niin, tämä alue, mihin me tultiin nyt tänään roskatalkoilemaan, niin täällä on näitä autiotaloja ja mä luulin, tai mulla oli ajatuksena, että mentäisiin, tai voidaan mennäkin, mutta siis ajattelin, että kun täällä on hiljattain
palanut yksi autiotalo. Mä ajattelin, että se on se autiotalo, jonka pihassa me on roskatalkoiltu ja on tehnyt sieltä videonkin. Mutta nyt ei se ilmeisesti olekaan se, vaan täällä tulikin ihan toisessa paikassa meitä vastaan tämmöinen. Tämähän on ihan ilmiselvästi niin kuin palon jäljiltä. Et se onkin varmaan ollut nyt sitten tämä eikä se, mitä mä ajattelin. No, ei mitään ihan mielenkiintoista näkymää. On aika surullisia kyllä sille, kun katsoo, tuollakin on auton renkaita ja ties mitä, että minkä takia toi on se sitten ollut tuhopoltto tai mitä, mutta kaikkea roskaahan tuolla näkyy. Tuolla tämä on siis aidattu tämä alue, niin kuin, että tietysti, että ihmiset mene tuonne, koska on vaarallista, niin ei saa mennä sinne, niin, mutta kaikkea roskaa ja roinaa ja rojuu sinne on sitten jäänyt. Mutta nyt me jatketaan roskatalkoita tällä alueella ja mä luulenkin, että me mennään tuolta itse asiassa tsekkaamaan semmoista ryteikköä, missä me ei ole aikaisemmin käyty ja jatketaan sieltä sit matkaa, mutta tämä onkin nyt tosi mielenkiintoista. Kun aina kun mä ajattelen, että me on täällä kaupunginosassa niin nähty kaikki ryteiköt ja muut rymytty ja puskat ja niin, paikat, niin sitä aina kumminkin yllättäen löytyykin joku pieni alue, missä me ei ole käyty, niin nyt tämä on meille niin kuin ekaa kertaa roskatalkoillaan täällä, mutta katsotaan mitä tuolta tulee esiin, niin tämä menee nyt jännittäväksi. Päätän raporttini tästä vanhan autiotalon palopaikalta hetkeksi tähän ja raportointi jatkuu hetken kuluttua. No niin, me tultiin tänne semmoiselle puolelle tätä metsää, missä ei ole aikaisemmin oltu ja täältä on löytynyt siis nyt jo vaikka mitä. Eli ei tullut turha reissu, ihan tosi hyvä, että tultiin just tälle puolelle. Mutta sitten tossa nyt kurkistaa tommonen, eli katsotaan, eli tommonen myrkky, joku purkki tuolta vähän näkyy ja ruvetaan. Jaha, tarvitaanko tässä kaivuu? Aha, se hajoaa käteen toi korkki. Täällä on joku myrkkypurkki. Täällä on. No voi vitsi sentään. Korkki meinaa hajota käteen. Pieni hetki, otetaan aika lisä ja mä otan mun kaivuuvälineen esiin, niin saadaan ehkä ehjänä sitten tai katsotaan miten käy toi purkki tosta. No niin, ja tämähän osoittautui nyt tämmöiseksi taas vanhaksi maastokaatikseksi, eli meillä on uskomaton tämmöisten vanhojen maastokaatisten löytämisen lahja, ja odottakaa ihan pieni hetki, kun mä saan hanskaa käteen, niin mä esittelen mitä kaikkea täältä on noussut. Eli täältä nousi ensinnäkin tämmöistä vanhaa oranssinväristä, siis ihan muoviämpärin pohjaa. En tiedä missä on loput ämpäristä, mutta tommonen. Sitten täältä löytyy mikromuoviksi hajoavaa muovikassia täältä. Sitten tuolta nousee joku. Sitten täällä oli jonkun, kattokaa tällaiset vanhat hanskat. Mitenköhän nekin on tänne sitten joutunut, mutta tommoset vanhat hanskat. Ja sitten joku tämmönen tekstiilin pala. Sitten on jotain tämmöistä, tässä lukee oil. Eli, ja täällä on kaiken lisäksi vielä jotain mömmöä sisälläkin. Eli tää menee nyt kyllä vaaralliseen jätteeseen kuuluu. Self M. Ja sitten tosta saa selvää, että oil. Mutta joo, en tiedä mikä myrkkypurkki. Mutta sitten täältä lähtee, kohta ruvetaan noita kaivamaan tuosta ylös, mutta sitten täältä tulee tän näköistä säkkiä. Ja mikä? Karhun talja. Mikä? Karhun talja. Joo, no kohta kuvataan. Mutta sitten täältä tulee, mikä ihme? Mikä täältä? Ahaa, ja kattokaa, siellä näkyy lisää maan alla. En tiedä mikä toi on. Ja mikä ihme tää on ollut. Nyt joku kertoo meille, että
Mikä kumma. Mikä ihme tää on ollut. Mutta täältä, no onks tää sitä muoviämpäriä? Näyttäisi siltä, joo. Ja, ja täältä tulee. Okei, hyvä, että sä oot ottanut kättä, niin se oli nimittäin tuommoista lasia. Mutta olemme siis jälleen kerran vanhalla maastokaatiksella. Ja katsotaan mitä kaikkea täältä nyt sitten nousee. Vielä, kunhan tuosta kaivuuvälineellä saadaan vähän lisää näitä esiin. Mutta tämmönen maastokaatis täältä tällä kertaa. Jees, me jatketaan työtä. No niin, tää tosiaan oli nyt tämmönen vanha maastokaatis ja täältä rupesi löytymään vaikka mitä. Vähän tämmöistä niinku rakennusjätteen tyyppistä. Ei niinku mitään hirveästi kotitalousjuttua, mutta näytänpä ensin tämän. Eli tälleen hajoaa muovi mikromuoviksi tuolla maan alla. Niin kuin näette, ei maadu, vaan kattokaa miten hajoaa täällä mikromuovissa. Me seuraavaksi yritetään saada näitä täältä vedettyä ylös. Mutta sitten täältä on löytynyt kaikkea taas ihan ihmeellistä. En tiedä mitä nämä on. Kattokaa tämmönenkin rautajuttu. Mikä on tommonen? Tekstiiliä. Tosiaan on hanskat. Ja sitten tämmöisiä puteleita ja sitten tosiaan muovia toi. Mutta sitten tämmönen, että muistatteko silloin jossain aikaisemmalla videolla, kun toiselta alueelta löytyi se noita tappaa koita myrkky, niin tässä on nyt näin hyvä kuntoinen purkki kärpästen torjuntaan. Yleiskärpästurma torjunta-ainetta ja sitten siinä on kärpänen selällä. Ja sitten on joku tommonen oil-purkki. Mutta tämä otetaan talteen, sille on kiinnostunut ottaja, niin sen otan tässä sitten talkoiden jälkeen talteen. Mutta tämä, niin kuin koko tämä alue tässä nyt, niin kuinka paljon tässä alla mahtaa vielä olla, kun me ei näitä kaikkia sieltä saada esiin. Ja tässä on siis lähistöllä taloja, joten nämä on varmaan niiden vanhoja pihanperän kaateksia, että täällähän nämä roinat edelleenkin on. Mutta me ruvetaan tästä näitä työstämään, niin jatketaan taas hetken päästä. No niin, tämä olikin nyt oikein antava paikka sitten tämä maastokaatis. Tästä siis useampia muovikasseja. Eli tämä oli se, missä oli tuossa aikaisemmin, kun näytin sen mikromuoviksi hajoavan pussi. Että tosi vaikea saada noita pieniä palasia tuolta pois, mutta niitä löytyi tästä enemmänkin. Tuollakin oli semmoinen. Sitten ihan tuosta meidän selän takaa muutaman metrin päästä vähän kauempaa löytyi eri aikakauden. Eli tämä on niin kuin vähän tuollaista jotain, niin silikonimassa, niinhän siinä lukeekin. Eli monta tuollaista pönnikkää löytyy. Sitten löytyi tommonen. Ja tästä en kyllä tiedä mikä tämä on. Liittyykö tämä johonkin, kun täällä alueella on tietysti ollut lentoliikennettä tässä aikain varrella, niin liittyykö tämä nyt jotenkin sitten semmoseen. Kattokaa, tuolla menee mato. Kattokaa luonto älä mene sinne meidän roskiin kuitenkaan. Ei sinne. Sut täytyy ottaa pois sieltä. Älä sinne mene. Mä siirrän tuon madon. Odottakaa vähän. Oota, mulla on kuvaus päällä. Tässä mä vielä jatkan sen, mutta kun ei sinne ollenkaan, et mene sinne. Siis ne menee yllättävän nopeasti. Ootas, jatketaan kuvausta kohta, mutta et sinä mene sinne ollenkaan. Sinne saat mennä. Noi, tups. Meniköhän se sinne jonnekin? No niin, ja sitten voidaan tästä jatkaa pieni hetki. No niin, mato on siirretty pois siitä joutumasta nyt roskiin tai meidän jalkojen alle. Niin, eli tästä olin sanomassa siis sitä tästä pönikästä, että otan tämän talteen itselleni. Mutta täällä on tämmöisiä turvallisuus jotakin. En tiedä mikä tämä on, mutta jos tämä liittyy johonkin lentoliikenteeseen tai mihin tämä voi liittyä, kertokaa joku, joka tiedätte, niin että mikä toi pönikkä on. Mutta joo, sitten on näitä tämmöisiä rakennustarvikkeen näköisiä ja mitäs muuta. Tässä ei nyt mitään superkiinnosta. Ehkä tästä oli kiinnostavin toi kärpästurma torjunta-ainepurkki, jonka otan tosiaan
yhdelle seuraajalle talteen. Muuta tässä ei oikein mielenkiintoista ole. Ja toi pönikkä, jonka otan itselleni talteen. Onhan täältä matkalta on löytynyt kyllä muuta sellaista, mitä ehkä otetaan, mutta kuvataan näitä sitten vielä tuolla, kun päästään eteenpäin. Niin tämä oli siis tämmönen maastokaatis tämä. Ja varmasti jää tänne alle vielä, mutta ei me nyt tänään niitä enempää kaiveta, niin matka jatkuu. No niin, meillä on talkoot tullut päätökseen ja reilu 2 tunnissa on 2 hengen voimin kerätty tällainen määrä roskaa täältä maastosta. Eli täällä on tosi paljon. Tää on toinen tämmöinen kanssa laaja, tosi saastunut alue, mikä on se yksi toinen, missä on talkoiltu, niin täällä on aivan hirveästi vanhaa roskaa. Mutta jos katsotaan, mitä tänään nyt on löytynyt, niin ensinnäkin tässä on 2 tämmöistä mustaa jätesäkillä, ihan tuommoista muoviroskaa ja muuta, missä nyt ei ole niin kuin mitään sen kummempaa kiinnostavaa kuvattavaa. Mutta sitten tosi paljon tältä alueelta löytyy Alkon korkkeja, erilaisia kaikenlaisia. Ja yhdestä ja samasta mikromuoviksi maatuvasta muovikassista niin löytyy tällainen määrä tosi vanhoja noita oluttölkkejä. Siinä on erimerkkisiä oluttölkkejä. No sitten täällä on taas ajoittuu tuonne 60-70-luvun taitteeseen nämäkin roskat, eli näkee jo visuaalisesta ulkoasusta, että sellaistahan nämä niin kuin on. Mutta nämä maitopussit, eli nyt löytyy 1 maitopussi täältä, niin se on tosiaan ollut lyhyen aikaa käytössä silloin 60-70-luvujen vaihteessa. Ja tämmöistä Torino makaronipussia en ole koskaan itse kyllä nähnyt, että tämä on myös tosi vanha toi visuaalinen ilme tuolla. Sitten on tuommoinen 21 vanha Dödö-purkki, vanha Pepsodent-tuubi, kastelukannunpää, maksamakkarapaketteja, sitten tuommoisia muovi- ja lasipöniköitä, purkkeja, pulloja. Sitten tämmöinen alusta, tämä oli kyllä harmi kyllä rikki, niin en mä sitä viittikään ottaa, kun meinasin ensin, että otan. Sitten oli tämä. Mistä en tiedä mikä tämä on, mutta kertokaa joku, onko toi joku tämmöinen pien lentokone liikenteeseen. Ja nyt muuten puu kaatuu. Nyt voisi mainoksen tehdä täällä, kattokaa, puu kaatuu. Oho, sano talkookaveri. Täällä on niin lahoa puuainesta, että joo. Mutta ehjä kukkaruukku, sen ottaa talkookaveri, vanha mehukatti-pönikkä, tekstiilejä, sitten oli noita silikonimassa tuubeja, mitähän varten noikin on pitänyt tänne maastoon heittää. Sitten oli joku öljypönikkä ja joku toinen myrkkypönikkä, mutta noi on niin huonokuntoisia, että niistä ei saa edes mitään selvää, niin niitä en ota talteen. Mutta sen sijaan tämän kärpäs torjunta-ainepurki, niin se on niin hyvä kuntoinen, että se lähtee talteen ja sille on ottajakin. Mutta tämä mua kyllä kiinnostaa, että onko tämä jostain lentoliikenteen noita tommosia. Sitten oli noi hanskat ja sitten tämä, mistä joku voisi kertoa meille, että mikä tämä on. Emme tiedä, mikä se on. Sitten metalleja. Ja sitten oli tuo iso tuommoinen karhun talja lukee tuossa, mikä se onkaan sitten ollut. Mutta otetaan me vähän tänne taaksepäin, niin näkyy toi koko saalis. Eli kohta seuraava puu kaatuu. 2 hengen voimin reilussa 2 tunnissa tällainen määrä ja pieneltä alueelta, että ei mun mielestä ollenkaan huono saalis, että ilman meitä niin nämä olisi edelleenkin kaikki täällä saastuttamassa tätä maaperää. Ja siis tällä alueella mehän on oltu monta kertaa täällä talkoilemassa ja aina vaan täältä nousee samalla tavalla ja niin jäi nytkin tonne vielä, että ei 2 saatu, mutta ei se, tämä on nyt tälle kerralle tämä meidän saalis, niin ihan mahtava tulos. Kattokaa kuka kissa hänen nostaa, jos ei kissa itse. Mutta tämmöisillä tuloksilla tänään, eli nyt kun kuvaan tätä, niin on pyhäinpäivä, eli 1.11. Eli hyvää pyhäinpäivää tai hyvää Halloween ja näin jälkikäteen kaikille. Sitten
en tiedä kuinka pitkällä talvessa jo ollaan, kun tämä video tulee julki, mutta menee sinne editointijonoon muiden perään, niin riittää sitten tämmöistä katsottavaa sinne talvivuoden ajallekin. Eli nämä on nyt kaikki sieltä sitten pois, eivätkä jää sitten tänne lumen alle. Ja keväällä taas sitten, kun palataan tänne, niin uudet roskat varmaan pilkistää sieltä sitten jo esiin, mutta nyt me saatiin täältä niin kuin tavallaan, kun noi pakataan nyt tuosta noi sekaroskiin menevät, niin täällä on niin, kuulkaa lahoa puuta, että täällä ihan jo puuoksat tipahtelee meille niskaa. Joo, niin sekaroskat menee nyt sekaroskiin ja lasit ja metallit menee omiin paikkoihinsa ja jotain lähtee mukaan ja oikein hyvä saalis tälle kertaa. Ja nyt mä sanon vaan, että kiitos kun katsoit tämän videon. Ota Roskaprinsessan YouTube-kanava ja muutkin somekanavat tilaukseen. Ei maksa mitään, mutta tukee meidän työtä ja tekee sitä näkyväksi, että saadaan tätä roskankeruun ilosanomaa levitettyä sitten laajemmaltikin, niin ihan helposti onnistuu tuosta videon alapuolta, kun klikkaat tilaa, ei maksa mitään ja kellonkuvakkeesta saat samasta napista ilmoitukset päälle. Ja kaikki kommentointi ja kanavan jakaminen ja muu auttaa sitten näkyvyyden saamisessa. Niin kiitos kun olit taas mukana ja edelleen, kuten sanoin aikaisemmillakin videoilla, niin ehdotuksia saa laittaa, että minkälaista sisältöä haluaisitte talvella nähdä, eli olisiko jotain semmoista, sit kun on lunta ja ei päästä talvella roskatalkoilemaan, niin mikä olisi semmoista jo ehkä aiheeseen liittyvää sisältöä tai sitten ei, mutta mitä haluaisitte nähdä, niin ehdotuksia saa edelleenkin laittaa tohon alas, niin ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä syksyisestä marraskuun ekan päivän metsätalkoista. Roskaprinsessa ja talkookaveri kiittää ja kuittaa. Nähdään seuraavalla videolla. Moikka moi!